Sami Matka tarjoilija tyhjää maalia Jekimausille. Tuori poika ei ollut vielä ruuttien ranteissa tarpeeksi laittaa sitä pömpeliin. Tässä tulee palkinto. Matskalta loistava suoritus. Ja siellä on jälleen Jekimaus maalin edessä lähes samassa paikassa kuin tuossa avausmaalissa. Matska Jekimaus. Ja mistä se loppujen lopuksi menee tuo maali? Vai meneekö se suoraan tuolta? Joka tapauksessa Jekimaus teki arvokasta. Ei vaan se ei, menee tuosta ohjaa. Se on Purustainen. Se on Purustainen, joka tuo maalin ohjaa. Kyllä. Purustainen. Sami Purustainen. Yksi maalisyöttö. Ensimmäinen maali näissä liigakarsinoissa. 2-0 johtaa kotijoukkueen. Ja nyt on Liiga Ilves ahdingossa. Ahdistettu Ilves. Ilves ylivoima jatkuu.